Istumaan siinä ihan kuin olisi joku talon kingi. Just. Ja pettikalsat tulee. Tai tulet sä tänne filmaan. Katso tuohon terveisiä. Varo nyt ettei se heilu, niin sä näet, että siihen palaa se reikä. Mistä painasta? Sitten sä painat tosta kerran, niin se loppuu se reikä. Tuohon paat silmään. Niin. Nyt se on päällä, eikö vaan käsi tänne väliin. Oikein myös. Noin. Sitten painaa, sit se lähtee liikkeelle tosta. Tässä on zoomit edes takaisin. Joo. Se käy nyt jo. Se käy nyt jo. Se lukee rek koko ajan. Niin. Sitten kun sä painat toisen kerran, paina yksi kerta nyt. Paina vaan. Oikein paljon myös vaarilta. Terveisiä Petrin 20-vuotis synttäreille. Tämä on Petri. Tämä. Hän nukkui äsken, mutta nyt hän nukkui edelleen. Jaan! Hello Jaan! Onhan se siellä kameran takana. On. Jaan! Pitääks olla joku juntti? No mutta juntteja me ollaan kaikki. Lauttavalaiset on juntteja. No niin, nyt sä voit pysäyttää. Se lähti karkuun, kun se pelästyi, kun me ollaan juntteja. Joo. Vilkuta. No niin, hei vaan. No nyt te voi... Kelmo on jo.